Tervetuloa lehdistö ja katsojat sieltä tänne lehdistötilaisuuteen, ottelun jälkeen sen tilaisuuteen. Ja KPV Krankula IFK on päättynyt juuri tässä Santahaassa varakentällä KPV voittoon 1-0. Pisteet jäivät siis Kokkolaan. Ja meillä on täällä tosiaan molempien joukkueiden valmentajat sekä pelaajat. Ja aloitetaan ensin vierasjoukkue Krankula IFK on numero 24 toppari, loistavan pelin omasta mielestä pelannut Siisei. Tervetuloa haastatteluun. Tappio. Sulla on kovaa painimista sinä tänään Irakli Sirpilatsen kanssa, varmaan kumminkin ihan opettava peli. Joo, oli se aika opettava peli. Tämä on mun toinen peli ykkösessä ja on iloinen siitä, että valmentaja luotti ja pisti mut avaukseen tänään. Ja tein parhaan ja joukkue teki parhaansa, se ei nyt riittänyt, mutta kyllä me jatketaan tästä vielä eteenpäin. Mitkä uskot, että oli nuo evät, että KPV tänään onnistui voittaa, että mihin se teidän pelistä kaatota? Mitä teiltä puuttuu? No, tuuri puuttuu. Mun mielestä tuuri puuttuu, koska kaikki teki parhaansa. Valmentajalla oli selkeät ohjeet, mentiin sen mukaan, taisteltiin hyvin. Ja harmi nyt vain, että se pilkku tuli ja siitä tuli maali. Muuten ihan hyvä peli. Teillä hommat jatkuu tässä, seuraava peli on tulossa. Niin mitä teidän pitää parantaa, että sitten voittoja ja niitä maaleja rupeaa tulemaan? Joo, kyllä me vielä tästä seuraavassa treeneissä varmaan tehdään paljon maalintekotreenejä ja sit vaan, että Jari tekee maaleja, jos stopparitkin pääsee pilkuissa tekemään maaleja. Toivotaan, että tuuri tulee seuraavassa pelissä. Kiitos paljon hei haastattelusta ja hyvää kotimatkaa. Annetaan sinne Henri Myntille mikrofoni. Jes, ei muuta kuin hyvää kotimatkaa. Kiitos Henri Myntti. Tänään voittomaali, onnittelut siitä, Veikkausliigan maalikuningas, niin ei kissa karvoistaan pääse, mutta sulla oli paikkoja ennen sitä, monta hyvää kulmaa tuli sinne ja vähän meni sulla Sirpillä yli ja ohi, mutta sitten pääsit pilkulta tekemään. Miten kommentoisit koko peliä tänään? Niin en tiedä, onko vanhaksi tulossa, kun vaan yhden tekin noista paikoista. No joo, mutta ei, siis pelissähän ei ollut, mun mielestä meillä ei ollut puolustuksellista mitään hätää siinä, ettei Kroni oikein päässyt missään vaiheessa uhkaamaan meitä tässä pelissä, mutta niin kuin vähän niin kuin omaa hölmöyttä sitten tehtiin se oma pelaaminen vaikeaksi, että vähän liian hitaasti pallon liikuttaminen kesti ja sitten väärät ratkaisut väärissä paikoissa niin vähän tuskastutti ja sitten vähän se hermo katosi siitä ja ote katosi, että kyllä mä nyt sanoisin, että meidän olisi pitänyt muutama maali ehkä tehdä lisääkin tänään tuossa, että mutta sitten taas 1-0, niin on 1-0 ja sillä saa 3 pinnaa, että ei sillä 4-0 olisi saanut sen enempää pinnoja, että näillä mennään. Mitä veikkaat, laittaako Jamo noita viimeistelyharjoituksia tuonne ensi viikon harjoituksiin? Niin, tai pitääkö vaihtaa hyökkäjä sitten? Kyllä, todennäköisesti. Mutta varmasti saa tyytyväinen olla 3 pisteeseen, siihen varsinkin, että oma maali pysyi puhtaana. Totta kai, siis voitto on aina voitto ja 3 pinnaa, että siinä... Siihen saa olla tyytyväinen ja nollapeli tietysti siinä sivussa niin tyydyttää, että tästä on hyvä lähteä keskiviikkona, mennään jo taas. Niin, keskiviikkona ei, että varmaan vähän palaudutaan ja sitten ruvetaan keskittyä siihen peliin. Gnistani. Anteeksi, Gnistani. Niin, joo, huomenna palautellaan ja sitten mennään keskiviikkoa kohti ja sama 3 sieltäkin on tavoitteena. Kyllä, ja ei mitään onnea siihen. Kiitos paljon Henri Myntti tästä haastattelusta ja onnittelut voitosta. Kiitos. Jes, otetaan sitten valmentajat tähän ja ensin Krankula IFK:n päävalmentaja Ari Asukka. 1-0 tappio tänään ja ei pisteitä ei mukaan Kokkolasta, niin miten itse näit valmentajana koko pelin? Kyllä me nyt vähän perässä juosti, ettei tuo nyt lopputulos suuri vääryys ollut. Että harmi, että me hölmöitiin sitten ilmeisesti se pilkku. Toki lähempänä oli 2-0. Kuin 1-1, mutta olisi ollut mielenkiintoista nähdä, että olisiko Kokkola pystynyt tekemään pelitilanne maalin. Paikkoja toki siihen oli, mutta nyt tarvittiin sitten pilkku siihen. Teillä on muutamia hyviä niin kuin nuoria pelaajia pitkänä laitapuolustajana Siisei tässä äsken, niin varmaan kumminkin voitte olla heidän otteeseen ihan tyytyväisiä, että tuossa ei kovia hyökkäjiä tänään vastassa. Joo, kyllä täytyy sanoa, että tietysti pallolliseen pelaamiseen olisi toivonut vähän alakerraltakin vähän tarkkuutta ja järkevämpiä ratkaisuja, mutta kyllä täytyy olla tyytyväinen. Pojat joutuivat sitten 3 miehellä lopun vielä tappeleen, kun tuli se suora punainen. Niin. Miten näit sen punaisen kortin? No,
täytyy katsoa se tilanne uudestaan. Olihan se raaka tuomio. Ja kyllä mun mielestä siinä oli kuitenkin tavoitteena pallo ja mahdollista mun mielestä osukin pallo, että keltaisen mä olisin kyllä hyväksynyt ihan suoraan, mutta ehkä on sitten eri mieltä, kun katselen videolta tuon uudestaan. Kyllä. Teillä on ollut mielenkiintoinen alukausi. Siellä on paljon muutama hyvä piste Pietarsaaresta ja Tepsiä vastaan ja muuta, mutta maaleja ei tunnu vielä niin kuin maalitili aukeavan, niin mitä lääkkeitä aiot ottaa käyttöön, että saataisiin teillä se seuraavaan peliin auki? No eiköhän se ole kuin lisää harjoittelua ja toistoja. Kiitos paljon ja tsemppiä loppukauteen ja kiitos. Hyvää kotimatkaa. Ja tosiaan sitten kotijoukkueen päävalmentaja Jarmo Korhonen. Ihan tässä on paljon tullut jo asiaa pelistä, niin miten itse näit pelin tänään ja ootko tyytyväinen peliin ja tulokseen varmasti oot tyytyväinen? No kolme pistettä on kolme pistettä siihen tyytyväinen ja siihen on tyytyväinen, miten me aloitettiin se peli. Että mun mielestä se syöttöpeli oli niin kuin kohtuun napakkaa, millä me tavallaan aloitettiin, mutta sitten se sekosi sinne ensimmäisen jakson aikana. Ja niin toki peli olisi pitänyt tappaa niistä paikoista, mitä oli, mutta niin pitää muistaa, Grani, se on pitänyt Jaron nollilla ja Tepsin nollilla, et kyllä me niin kuin tietää. Ja mä niin kuin ihailen ja kunnioitan, tämä on hyvin valmennettu joukkue ja siellä niin ihmisillä on jonkunlainen väärä kuva Granista, että ne on vain jotain harrastelijoita, mutta tämä on täysverinen ykkösen joukkue ja tämä on hyvin valmennettu, tämä on sitkeä joukkue, se anna periksi puolustaa todella hyvin, että ei ollut helppoa, enkä usko tule muillakaan olemaan. Varmasti valmentaja myös lämmittää kanssa tuo, mitä Henkallekin sanoi, että nolla omassa päässä ja käytännössä ei mitään, tai pahimmat maalipaikat saattiin pidettyä pois, eli varmasti siihen voi olla tyytyväinen. No joo, on. Että kyllä, me halutaan pärjätä tässä sarjassa, niin kyllä se silloin vaatii, että siellä ei hirveitä tapahdu meidän päässä. Ja toki siinä niin kuin toinen jakso, niin se oli levotonta ja se oli kärsimätöntä se pelaaminen ja itse asiassa ja Granin niin kuin tilanteen poikaset lähti aina meidän omasta hyökkäyksestä. Et niin kuin Henkakin tuossa sanoi, että pääriä valintoja niissä. Pikkasen niin kuin loppuu aina maltti, mutta 1-0 taululla ja 3 pistettä, niin tyytyväinen. Tosiaan, no seuraava peli tulee nopeasti Knistan ensi viikolla vastassa, niin mites tästä? Siihen valmistaudutaan treeniä ja vähän palautumista. Joo, palautellaan, ei tässä muuta voi. Että huomenna on palauttavaa ja tiistaina palautellaan sitten lisää pallojen kanssa ja keskiviikkona mennään. Että se on meillä edessä nyt kova viikko, Granilla on takana aika kova viikko ja vielä jatkavat torstaina. Että on varmaan niin kuin jossain tuntuu, että olettaisi ainakin, mutta ei näyttänyt kentällä. Kiitos. Kiitos paljon päävalmentajille. Me lopetellaan tämän videon suhteen ja jatketaan tosiaan sitten keskiviikkona täällä näin, mutta jos lehdistöllä on kysymyksiä, niin saa esittää. Kiitos paljon katsojille tästä. Kiitos.